läikkäkatossa. No, siinä vaiheessa sitten varmaan sinne mennään sinne katolle katsoa, että mistä se tulee. Siellä on reikä siellä katolla, niin joku menee sinne katsomaan. On tietysti varmaan kohtuullisen helppo havaita, että hei, meillähän on lehtiä täällä, niin ne pitää tyhjentää. Se on tietysti tärkeää, että ne siinä vaiheessa otetaan pois, mutta todennäköisesti tämä katto on jo rapautunut niin, että tämä ihan hyvä katto, joka olisi vielä huoltotoimenpiteillä pitänyt 30 vuotta kestää, niin sen sijaan, että no, sieltä putsataan ne lehdet, niin teillä onkin sitten kattoremontti edessä. 100 vuoden perspektiivillä niin toista sellaista sirkusta ei tule kuin putkiremontti. Mistä te saatte juuri sen teidän taloyhtiön, ne parhaat tekijät, ja saatte sen edullisimmin niin, että se on myöskin hyvä se lopputulos, ja sen kanssa voi elää seuraavat 80 vuotta. Isoja haasteita tulee olemaan. Eli julkisivukorjaukset, niiden määrä hurjasti kasvaa tällä vuosikymmenellä, tehdään hurja määrä julkisivuremontteja. Ja sitten samoin näitä putkiremontteja niin on tehty paljon tietysti jo 2000-luvulla, mutta viime vuosikymmenellä on tehty taas huomattavasti enemmän, ja siitä on paljon ollut julkisuudessa, mutta se kana kynitään nyt sitten tuossa 20-luvulla. Pitäkää niin kuin vähintään 2 tilaisuutta. Ihan niin kuin päätätte, että pidätte vähintään 2 tilaisuutta niille osakkaille siinä suunnitteluaikaa. Te kerrotte, silloin se suunnittelu on kesken. Niin, että niistä kerrotaan niistä suunnitelmista, tällaisia me ollaan suunniteltu. Aiotaan siirtää jätekatos nyt tuonne porttikongiin, tehdään askartelutila. Me ei nyt rakenneta sitä pesutupaa. Se ei tuntunut hallituksesta kivalta. Kylmäkomerot pannaan, niistä tehdään pyöräkellari, niitä ei haluta. Ja sitten tämmöiset 3D-kuvat on nyt suunnittelija tehnyt. Tässä on 3 perusmallia nyt tästä kylpyhuoneesta. Kun nämä esittelee siinä suunnittelun aikana, niin siellä voi olla tosi hyviä ideoita niillä osakkailla siihen remonttiin liittyen. Se joku voi olla miettinyt jonkun fiksun ratkaisun sinne teidän kellarin käytölle. Paljon fiksumman, mitä ne suunnittelijat on miettinyt. Ei ne siellä asu, ne suunnittelijat. Niiden ratkaisut on hyviä ja ammattilaisia pitää käyttää, mutta jollain teidän osakkaista voi olla vielä paljon mietitympi ratkaisu. Se on asunut siellä 25 vuotta ja se on miettinyt, että miksei tässä voi olla tämmöistä. Sen hyvä ajatus voi hyvinkin tulla siihen suunnittelun mukaan just sit siinä toisessa tapaamisessa, jonka te täällä kun te olette tänään, niin sitten joudutte suunnittelun aikana pitämään siinä omassa remontissa.